Joo, tässä taas. Kanada sitten laillisti kannabiksen tällä viikolla. No, sinänsä tämähän oli jossain määrin odotettu puolueiden vaalilupauksissahan se oli. Eli nyt Kanadassa voi alkoholin lisäksi käyttää kannabista viihdekäytössä. No, sinänsä ihan ok ratkaisu kai. Jotain on pakko yrittää. Kaikkihan muistaa vuosikymmeniä on käyty tätä huumesotaa. Ja eipä se ole loppunut. Ihmisillä on oikeus juoda itsensä känniä ja nähtävästi nyt polttaa pilveäkin. Tietysti järkevissä mittakaavassa jotkut kovat huumeet, niin aiheuttaa kyllä melkoisen kerran ongelmia. Mutta tämähän on se valinnanvapaus. Me olemme vapaita juomaan ja nytten ottamaan pilveä. Koska, no, suoraan sanottuna, kieltolait ei ole ollut kovin onnistuneita, koska ihmiset haluaa käyttää niitä. Ehkä tämä mahdollistaa sen, että no, Suomessahan on valtio, alko käyttää ja myy, niin se tulee tuloja, vaikkakin menojakin tulee melkoisesti alkoholiongelmien kanssa, mutta tässä on jokaisella valinnanvapaus. Ehkä niin kuin jotkut sanoo, luonnollinen poistuma. Ne, jotka ei osaa käyttää hyvin aineita, ne poistuu keskuudestamme. Tietenkin hintaakin voi tulla vähän, jos ne aiheuttaa liikaa ongelmia. Tässä on tämä tasapainoilu, missä on valinnanvapaus ja missä on yhteiskunnan sitten. Se onkin sitten se mielenkiintoinen keskustelu, jota tässä käydään. Tietenkin kun ajatellaan Lähi-idän maita, siellähän alkoholi on kiellettyä, mutta en mä nyt tiedä, onko ne nyt niin rauhallisia. Itse asiassa ei. Että täydellinen kieltolaki, no, eipä se nyt niin hirmuisesti toimi. Ihminen käyttäytyy, miten se haluaa. Ehkä vaan pitää antaa, tehkö ne virheet sitten ne, jotka on, ja kestäkö seuraukset. Sehän olisi valinnanvapaus. Jokaisella on oikeus käyttäytyä järkevästi tai tyhmästi ja vastuu. Että tässä on se vaihtoehto. Ja sittenhän siellä Kanadassa on alkanut se kannabispuumi. Kaikki, jotka vähänkin on kasvattanut kannabista, ne on pistänyt niitä myyntiin. Mutta, kuten aina, kysynnän ja tarjonnan laki. Tuotteet. Käyttäjä ottaa tuotteen, jota se pitää laadukkaana ja joka on sopiva hintainen. Eli nyt on alkanut pudotuspeli sielläkin. Ne yritykset ja henkilöt, jotka pystyvät tekemään hyvää tasalaatuista tuotetta sopivalla hinnalla, ne menestyy. Ne, jotka ei pysty tähän, ne tipahtaa pois. Markkinatalous. Kysyntä ja tarjonta. Ja siinä onkin sitten osalle yrityksestä sarkaa. Ja kohta nähdäänkin, että ketkä siitä pääsee huipulle. Ehkä Suomessakin, kun tämä alkaa tulla, varmasti jossain vaiheessa Euroopassakin katsotaan, että pitäisikö kannabis laillista, onko se pienemmän pahan tie. Itse kyllä veikkaa, että on. Osa ihmisistä pitää vaan luottaa, että tietty määrä ihmisiä pystyy järkevästi käyttäytymään. Suomessahan keskimääräinen AY on siinä 100 pisteen tienoilla. Että voidaan ehkä jossain määrin luottaa, että iso osa kansasta osaa käyttäytyä järkevästi. Jos ei, no ne, jotka ei osaa, niin niiden täytyy kestää ne seuraukset kai sitten nahoissa. Tietysti siitä käydään väittelyt, kuinka paljon niitä pitäisi sitten auttaa. Sehän on se sitten se vaikea. Pitääkö olla kovin kova sydäminen, että onko se luonnollinen poistuma sitten. Ne, jotka ei osaa käyttää tuotetta, niin ne poistuu keskuudestamme jollain tavalla. No, tietysti kannabiksesta yliannostuksen saaminen onkin melkoinen urakka. En muista ihan tarkkaan paljon sitä piti polttaa ennen kuin sai. Mutta ymmärtääkseni kannabiksessa yhden artikkelin mukaan 10% käyttäjistä on riski, että saa skitsofrenia. Että jos polttaa, niin voi olla 10 hengen porukasta, niin yksi voi ruveta näkemään pikkuukkoja.
tai jotain muuta vähän vähemmän miellyttävää. Minun on itse koittanut, että en pysty sanomaan. Itse pidän riskiä aika kovana. Jos tässä on 10% mahdollisuus, että mä rupean näkemään vähän outoja asioita, niin ehkei kannata käyttää. Tarkoitan tässä tapauksessa oudolla asioilla niitä, että sotkee mahdollisen ystävän, kumppanin tai perheenjäsenen varkaaseen tai ryöstäjä, jonka kimppuun käy. Tai jotain vastaavaa. Että ei ole kovin hyvä vaihtokauppa. Kumminkin. Kannabistuotteet yleistyy. Ja nyt nähdään, ketkä yritykset, jotka perustuu, että ketkä pystyy tuottamaan hyvää ja laadukasta tavaraa. Sehän sen ratkaisee. Jos tämä nyt näyttää, että Eurooppaakin tulee, niin pitäisiköhän suomalaistenkin laillistaa tämä. No, alkohan voisi yrittää, lähdetkö kasvattamaan kannabistuotteita. Jos tarpeeksi hyvä laatu siitä tulee, niin ehkä siinä on vientituote. Siinä on jollekin bisnesidea. Pitäisiköhän koittaa. Mutta en ole botanisti, että en pysty tästä sanomaan. Mutta kumminkin. Itse luulen, että kannabiksen laillistaminen on jossain määrin hyvä tapa saada tasalaatuista tuotetta, jota ihmiset käyttää. Että siinä heitto siinä kannabiksen laadussa ei ole niin paha, ja pystymme vahtimaan, että jollain tavalla laillisesti tuote on jossain määrin hyvä ja turvallinen. No, niin turvallinen kuin pystyy saamaan. Sitten se on valvottu ja saadaan verotuloja. Ehkä tämä on se pienemmän riesan tie. Seuraamme kanavan tilannetta ja katsotaan, että miten hyvin tämä kannabisten vapautus toimii. Jos se näyttää, että se toimii hyvin, no, silloin kannattaa Suomenkin harkita sitä, että se pitäisi laittaa lailliseksi. Ehkä sillä tavalla saamme sen huumeongelman jollain tavalla haltuun. Tosin en nyt tiedä, kannattaisi kannabis kovin vaaralliseksi huumeista laskea, mutta kyllähän siitä osalle varmaan riskiä. Erityisesti nuorison kuulemma kannattaa varoa sitä, kun aivoton rakentuu. Ymmärtääkseni aivon etulohko, joka valmistuu viimeiseksi, on vasta 25-vuotiaana, se on rakentunut valmiiksi. Sitä ennen, jos käyttää vähän erikoisia aineita tai tekee jotain outouksia, niin voi tulla vähän vaurioita. Ja no, siinä onkin sitten elämä pilalla. Seuraavat no, 3/4 loppuelämästä on vähän karmeita. Tai no, ainakin 2/3 riippuu, miten pitkään elät. Ja parhaimmillaan se vaan se puolet sitä enää. Että tämä kannattaisi muistaa. Mutta kannabisten laillistaminen, näinkä se on se pienemmän riisan tie. Yritetään sitä. Ehkä se toimii. Tässä kaikki. Jatko.